Nyt jatketaan löytöretkeilyä. Urbaanissa löytöretkeilyssä etsitään tiloja, joita ihmiset tavallisesti kaihtaa. Tai sellaiset niin kuin normiaikuiset, niin kuin me kaihtaa. Normi. Ideana on tutkia ja valokuvata hylättyjä rakennuksia, kuten tehtaita ja autiotaloja. Olen sopinut urbaanien löytöretkeleiden kanssa tapaamisen tänne tehdasalueelle, mutta kavereita ei näy. Tarkoituksena olisi päästä tuonne tehtaaseen tutkimaan, miltä siellä näyttää parikymmentä vuotta paikan hylkäämisen jälkeen. Tällä alueella on kuitenkin jonkin verran liikennettä ja tässä liikutaan niin sanotusti lain harmaalla alueella. Tehtaaseen ei ole helppoa tunkeutua. Sisään olisi päästävä kenenkään huomaamatta ja vieläpä jälkiä jättämättä. Urbaanit löytöretkeilijät nimittäin kunnioittavat kohteita, joissa vierailevat. Ikkunoita ei rikota eikä ovia murreta sisään mentäessä. Sisällä kaikki vaivannäkö kuitenkin palkitaan. Paikka on ränsistynyt, mutta upea ja tunnelma tehtaassa on suorastaan harras. Urbaani löytöretkeily on kiehtonut ihmisiä jo kauan ennen kuin harrastukselle oli keksitty nimeä. Tunnistettavaksi alakulttuuriksi urbaani löytöretkeily, tai UE, kuten harrastajat sanovat, alkoi kehittyä muutaman vuosikymmen takaperin. Pohjimmiltaan kyse on harrastaja-arkeologiasta. Missä muut ihmiset näkevät ruostetta, urbaanit löytöretkeilijät näkevät kauneutta ja mahdollisuuden kurkistaa menneisyyteen. Tämäkin vanha kalkki- ja sementtitehdas suorastaan tihkuu historiaa. Tehdasvanhuksen juuret ulottuvat aina 1800-luvulle asti. Vuosikymmenien ajan tehdas oli lähialueen sydän ja parhaimmillaan se tarjosi työpaikan 1400 hengelle. Kuitenkin 1990-luvun alussa lama kaatoi jättiläisen. Siitä lähtien vanha kalkki- ja sementtitehdas on seissyt suurelta osin hylättynä. Turha säikähtää, kyseessä ovat urbaanit löytöretkeilijät, joiden kanssa olin sopinut haastattelun tehtaaseen. Harrastuksen hieman hämärän luonteen vuoksi 3 hengen joukko haluaa pitää henkilöllisyytensä salassa. Mikä urbaanissa löytöretkeilyssä kiehtoo? No tämä kurkistus tänne pysähtyneeseen aikaan. Kun sisään pääsee ja paljastuu minkälainen paikka on kyseessä, niin alkaa se tunnelma sieltä iskeä. Eli yleensä semmoinen vähän viileä tunnelma, ettei tunnu kovin kotoisalta tai muulta, mutta erittäin kiinnostavaa. Suomessa aktiivisia UE:n harrastajia on joitain satoja. Tällä harrastusta tosin haittaa se, että monet hylätyt rakennukset saavat nopeasti purkutuomion. Minkälaisia paikkoja täältä Suomesta löytyy? Täällä ne pistetään aika nopeasti maan tasalle, mutta kyllä sitten löytyy, kun asia oikeasti alkaa perehtymään, niin tyhjiä teollisuuspaikkoja löytyy melko paljon ja sitten varsinkin näitä autiotaloja tuolla vähän syrjäisimmillä seuduilla. Niin Täältähän löytyy perjantaipullo vielä. Hylätyissä rakennuksissa liikuttaessa on hyvä pitää terve maalaisjärki matkassa. Kohteissa saattaa olla asbestia ja lahot rakenteet voivat sortua. Usein autioissa rakennuksissa käyminen on kiellettyä, mutta urbaanit löytöretkeilijät eivät ole vandaaleita, päinvastoin he rakastavat löytämien kohteita. Harrastajien mottona onkin, ota vain valokuvia, jätä vain jalanjälkiä. Te kunnioitatte näitä paikkoja aika suuresti. on
todella hienoa, että ne on saanut säilyä näin. Niin ei tulisi mieleenkään tehdä mitään epämääräistä niille, vaan todella kunnioittaa niitä